Tänään olisi vähän pyöräilyretkeä luvassa. Jos snuppa on taskussa tietysti. Jos ilman snuppaa ei voi mennä koskaan. Mihinkään? Välittäkö, snuppa on rekasta. Me aletaan lähteä. Meille tulee toi rekka, varo. Meille tulee rekka näköjään. Tässä on tommonen. Joka on snupan lempiruokaa. Meille tulee paljon tavaraa nyt. Ei oo. No niin, tuohon lähdetään. Joo, ei ole mitään vielä tapahtunut. Jos snuppa katoaa, ja jos teistä löytää joku, voitte tehdä snuppavideoita. Ei tarvitse antaa takaisin. Niin ei tarvi, me käydään joku kerta. Hei, muuten käykää ostamassa, jos ootte Haaparannassa, käytte siellä joku päivä. Ostakaa tämmönen snuppa. Kerro hinta. En tiedä. Hyvä, no niin. Koska Kasperin äiti, niin se Niin, Kasperin äiti, niin se osti sen. Eikä oo. No niin, nyt mennään maista ja snuppa pärjäilee. Se katsoo maisemia. Täällä näin me pyöräillään. Tosiaankin me asutaan täällä pohjoisessa. Et ei sillä ole niinku etelä, pohjo, Jyväskylä Oulun välissä. Niin. Olisiko siellä niin jossain siellä me asutaan. Kasperi tulee! On muuten kunnon pyörä, tämmöstä 21 vaihteista pyörää, ja kaveri tulee tuolla takana. Ja tämmöstä. Ei nyt viitit näyttää tätä kylttiä. Sinne näkyy meidän osoite. Joku teistä voi katsoa sen ja tulla tänne, ja me halutaan välillä olla vähän silleen niin kuin rauhassa. Meillä on vähän faneja täällä näkynyt ympärillä. Snuppa pitää olla. Siinä on snuppa. On semmoinen 15 fania jo näkynyt kaupoissa, kun on käynyt niin kaupassa on näkynyt ja niin edelleen, että on alkanut tästä nopeaa menemään tää Snupaan on ilmanen kyyti tulla ihan minne vaan. Niin. 60 alue. Silloin pitää ajakin 60, mutta kun me ollaan pyörällä, niin meidän pitää olla 30. Tuulee muuten vähän. Tuulee muuten jonkun verran. Tommoset pilvit täällä näin. Täällä näin tommoset pilvit. Jos me oikeesti kyllä asutaan silleen Oulu. Jos muuten asutte Oulussa, niin, tai jos on tässä niinku tunnin päästä jonnekin, niin jos tiedätte Kiimingin, niin me asutaan siellä Kiimingissä. Pari rekkaa tuli näköjään. Tämä oli se sama rekka, mikä meidän pihalla kävi. Edettäin nimittäin tuli betonia meidän pihalle. Ja nyt on tällaista. Rekka menee taas ohi. Ja nyt tää oli betoniauto meillä. Ja niin. Eikä siinä muuta kuin jatketaan matkaa.
Voin vähän kuvailla luontoakin täällä, että jos näkyy jotain semmoista, että jännää, niin pistäkää muuten kommentteihin sitten. Ja muistakaa tilata kanava ja laittaa likeä, joku pystyy. Tässä näin koska vielä 2 minuuttia pitää vielä pyöräillä tai minuutti. Ois olemaan perillä. Sitten tosiaan me lähdetään mun kaverin kanssa. Lähdetään toiselle kaverille. Siis joka on varmaan niinku 2 kertaa parempi jalkapallossa mitä minä. Ja älkää ihmetelkö jos kuuluu kauheasti ääniä, koska täällä on autoja jonkun verran, niin saattaa vähän kuulua. Onko snuppa tallella? Onko snuppa tallella? Joo. Kiva. Ollaan varmaan menty niin semmonen 3-10 kilometriä pyöräilty. Aika iso lintunen. Sillä muuten, että onko hyvin kuvattu vai pitääkö vielä harjoitella kuvausta. Itse aloitin 5-vuotiaiden kuvauksen ja tällaista oikeaa jo 12 vuotta. Tai silleen 10 vuotta. Tulee vähän sitten ikkää. Tää vielä pyörätä. Hetki. Tällä perille. Se on bussipysäkki. Oikoreitti. Bussipysäkki. Toinen. Oho, tarvitsee ja oija. Sitten. Kohta pitää lopettaa kuvaukset. Sitten vähän mettää katsoa, koska ei oikein pysty eteenpäin kauheasti kuvaamaan. Tulee tämmönen aika jyrkkä ainakin. Kuvata tänne sivulle. Tulee! Jaksaa! Nyt se sitä oikealle. Okei, alkaa satamaan. Mennään siitä. Käännytään oikealle. No niin, näin. Nyt ollaan Soratiellä. Kyllä se 50 oikeasti. Mennään. Oli se aika pitkä. Minuutteja olisiko ollut 8. Minuutteja 8 ja kohta aletaan saapumaan perille. Täälläkin on näköjään tosi marikka.
Nyt ollaan perillä. Se olisi sitten moro.